Moikka moi ja tervetuloa uuden jakson pariin. Aurinko paistaa, kevät on täällä. Ja tästä päästäänkin ensimmäiseen uutiseen. Blokkaaja sometähti Arttu Mustonen vieraili Splayn uuden sarjan Kokit vaihtoon kuvauksissa. Meillä on ilo saada Arttu mukaan kuvauksiin ja hän kertoi meille vinkit somettaan työhön. Käyvä kattoi, mitä Artulla oli sanottavana. Morjens! Mä oon Musta Arttu ja mä olin just täällä Dönerharjussa kuvauksissa. Oli ihan sika hauskaa, pääsin kokkailemaan vähän kebabia, en ole ennen tehnyt sitä jänskätty, mutta se on ihan hauskaa. 3 vinkkiä toimivalle sisällölle. Oo aito, tee sitä missä oot hyvä, äläkä ota kaikkea liian vakavasti. Mä saan mun oman inspiraatio ihmisistä mun ympärillä, kaikista kavereista, vanhemmista, no en niistä ehkä, kavereista. Joo. Ja yksi vaate, mikä tulee olemaan aina muodissa, on hyvät farkut. Kiitos. Kiitos vinkkeistä, Arttu. Splay pääsi treenaamaan ja oppimaan yhdessä Training for Warriors Helsingin kanssa. Paikan päällä oli Splayn vaikuttajia ja Training for Warriors hyvinvointialan asiantuntijoita. Terveyden ja ravinnon ollessa yksi tärkeimmistä aiheista, me päätettiin kysellä vähän asiantuntijoilta heidän mielipiteitä asiasta. Käydään tsekkaamassa, miten paikan päällä meni. Tapahtuma oli huikea. Saatiin hyvät setit, Jaakko veti alkuun timanttisen ravintoluennon ja jengi teki parhaa, se kannusti kavereita. Pidettiin TFP-hurrikaanin reenit ja pidettiin hauskaa, nautittiin treenaamista ja hedettiin yläfemmoja. Eli onnistunut tapahtuma. Treenaaminen TFP:llä sopii lähestulkoon jokaiselle. Pystytään hyvin skaalaan treenit jokaisen päivän kuntoon ja tarpeeseen sopiviksi. Ja sitä kautta se on helppo ja hyvä tapa ruveta kehittää omaa osaamistaan ja kuntotasoa. Oma yksittäinen ainut semmoinen safkaan liittyvä vinkki on 2-osainen. Eka on nestettä, eli sanotaan 0,5 litraa vettä ennen mitään muita juttuja aamuun. Toinen, mikä liittyy vähän samaan kulmaan, niin smoothie, missä keskiössä marjat ja vihreät. Vihreät käytännössä energia-aineenvaihdunnalle takaamaan kaikenlaisten vitamiinien, mineraalien ja fitoravinteiden tarvetta. Marjat myös taas suolistolle superhyviä juttuja, kaikki kuidut, huippujutut. Aamulla 0,5 litraa vettä, smoothien homma haltuun, marja ja vihreä. Jaakko Halmetta ja kiittää ja kuittaa. Kyllä nyt treenin jälkeen tuntuu, että nyt on duunia tehty, että sen verran pahalta haisee, eikö niin? Pitäisikö mun mennä suihkuun tästä? Kannattaa. Joo, et se on merkki, että nyt on tehty hommi, tästä on hyvä lähteä perjantain viettoon ja nesteyttämään itseensä. Kyllä, treeni oli hyvä ja siltä tuntuu. Kyllä. Mä olin itsekin siellä paikan päällä treenaamassa, voin kuule sanoa, että me oikeasti hikoiltiin ja ennen kaikkea pidettiin hauskaa. Pistäkää siis Training for Warriors Helsingin somet seurantaan ja menkää mukaan rohkeasti treenaamaan. Ja sitten sähkeisiin. Koneiden rakentaja ja tubettaja Simone Kiertz lähetti osan aivokasvaimestaan Antarktikselle. Tubettaja sanoi syynä olleen sen, että hän halusi lähettää sen mahdollisimman kauas pois itsestään. Aika mielenkiintoista vai mitä? Viikonlopun aikana hashtag trashtag on levinnyt ympäri maailmaa. Tässä haasteessa tulee siis löytää ympäristö tai paikka, joka tarvitsee putsausta ja ottaa siitä kuva. Ja putsauksen jälkeen ottaa kuva itse lopputuloksesta. Tuhannet ihmiset Redditissä, Twitterissä ja Instagramissa ovat ottaneet hyvin haasteen vastaan. Käyttäjät ovat jakaneet dramaattisia ennen ja jälkeen kuvia, joissa ovat siivonneet ympäristönsä jätteistä. Ilmastonmuutos selkeästi puhuttelee ihmisiä ja tämä on hyvä esimerkki siitä. Ja me haastataankin teidät mukaan tähän Trashtag-haasteeseen. Pidetään yhdessä huolta ympäristöstä. Splay News kiittää kuittaa ja nähdään joskus taas tulevaisuudessa.